Suomalainen yhteiskunta on elänyt viime vuodet kriisistä toiseen. Olimme vasta toipuneet pandemiasta, kun naapurimaamme Venäjä aloitti raakalaismaisen sodan Ukrainassa. Suomalaisille vuosi 1939 ei vieläkään ole kaukana. Ja vaikka nyt emme ole suoraan tykistetulen alla, vaikuttaa hyökkäys Ukrainassa myös meihin. Ja missään se ei vaikuta yhtä paljon kuin rakennussektorilla. Materiaalit kallistuvat ja samalla kuluttajien halu ottaa lainoja on romahtanut. Kun elokuussa suomalaisen talosektorin kulmakivi Jukkatalo kaatui, samaan aikaan konkurssiin oli asetettu jo miltei 400 urakointiyritystä. Eikä pahinta vielä ole nähty. Lopputulos on, että rakennussektorin tilanne muistuttaa kovasti toista kriisiä, 90-luvun lamaa. Nyt kysymys. Mikä on se ainoa asia, joka erottaa yritykset, jotka eivät selviä, niistä, jotka selviävät? Vastaus on onnistunut myyntityö. Alkuvuodesta valtioneuvosto arvioi, että vuonna 2023 Suomeen rakennettaisiin noin 35 000 asuntoa. Rakennustiedon mukaan lukema jää vaivaiseen 16 000 asuntoon. Vielä pahempaa on, että 2024 vuoden Q1 on arvioitu 60–70% kysynnän lasku. Toinen kysymys. Jos yrityksen selviämisen elinehto on onnistunut myyntityö, mutta kuluttajien määrän romahduksen myötä kilpailu on entistä kovempaa, niin millä kilpaillaan? Mikä on se, joka erottaa sinut muista? Mistä sinun kilpailukykysi on peräisin? Merkus sai alkunsa vuonna 1995 juuri ennen rakennussektorin edellisen kriisin aikaa. Se ei ollut sattumaa. Lähtölaukauksena oli tarve laskea tehokkaammin ja tarkemmin kuin mitä siihen asti kukaan oli kuvitellut mahdolliseksi. Sen jälkeen kuluneiden 28 vuoden aikana broker on tullut tunnetuksi Suomen luotetuimpana kustannus- ja tarjouslaskentajärjestelmänä. Juuri nyt käynnissä on eloonjäämiskamppailu kuin kaikuna vuoden 1995 ja ehkä jopa 1939 tapahtumista. Tästä kamppailusta selviävät voittajina ne, joilla on parhaat osaajat, joilla puolestaan on parhaat työkalut. Me haastamme sinut tutustumaan brokerin laskentajärjestelmään, voittaviin ominaisuuksiin. Esimerkiksi automaattiseen toimittajakilpailutukseen, virheen tarkistukseen ja katetta parantavaan loppusivulaskentaan, jotka kaikki ovat yrityksen henkiin jäämisen kannalta aivan välttämättömiä ominaisuuksia. Sovi esittelyaikasi tänään, niin voit asettua laskelman uuteen aikakauteen vaikka jo ensi viikolla. Varmista nyt, että sinulla on uusi laskentajärjestelmä käytössäsi, kun seuraava tarjouspyyntö saapuu.